Mä oon oppilaitospappi Hanna Vuollo ja teen töitä Laureassa Tikkurilan kampuksella. Mä oon Mäkelän Panu. Mä oon myöskin oppilaitospastori. Mä työskentelen Espoon kampuksilla Leppävaarassa ja Otaniemessä. Me ollaan osa Laurean opiskelijahyvinvointitiimiä. Laureassa me ollaan kaikkia laurealaisia varten, sekä opiskelijoita että koko henkilökuntaa varten. Ja meidän pappien tehtävänä on tarjota keskustelutukea. Me ollaan mukana erilaisissa vertaisryhmissä ja työpajoissa, joilla tuetaan sitä, että opiskelija voi jaksaa opinnoissa ja elämässä hyvin. Usein kun opiskelija ottaa meihin yhteyttä, niin silloin ollaan aika syvien teemojen äärellä. Kysymykset voi liittyä oman elämän kriiseihin, oman elämän merkitykseen ja oman elämän suunnan hakemiseen. Joo, ja mä lisäisin tohon, että me ollaan semmoisia rinnalla kulkijoita ja läsnäolijoita siinä heidän arjessaan ja jaetaan heidän arkensa asioita, jotka liittyy monin tavoin hyvinvointiin. Opiskeluaika on sellaista aikaa, jolloin tapahtuu paljon ja on ehkä aika isojakin elämänmuutoksia. Usein siihen liittyy ihmissuhdeasioita, uudelle paikkakunnalle muuttamista, taloudellisia ongelmia ja ehkä koko elämän suunnan muuttamista. Se voi olla joskus vähän semmoista hankalaa, jopa kriisiaikaa. Ja mä ajattelen, että meidän pappien kanssa voi aika vapaasti ja rauhassa keskustella todella vaikeistakin asioista. Tässä hetkessä mun on tärkeitä ihmiset, joita kohtaan ja kaikki heidän tarinansa. Ja tietenkin sitten mun koira kotona, jonka kanssa mä saan viettää aikaa. Ja jos mun nyt pitää valita, että mikä mulle olisi tärkeetä, niin olisi kyllä se, että mä voisin heittää lenkkarit jalkaan ja lähteä metsäpolulle lenkille. Meihin voi ottaa yhteyttä sähköpostilla tai puhelimitse. Ja tapaamisia voi järjestää kampuksilla tai sitten verkossa. Meidän kaikkien kampusten oppilaitospappien yhteystiedot löytyy opiskelija-intranetista. Meidät oppilaitospapit voi myös bongata oppilaitosten käytäviltä. Tuu vaan rohkeasti moikkaamaan ja juttelemaan. Me ollaan teitä varten paikalla.